Isänpäivää lahjaksi tuli pari arpaa kohot mullenne. Tuli arpoja lahjaksi. Katsotaanpas, tuliko niistä mitään voittoja sitten. Eli S-arpa, ekstra painos. Joka kolmannessa arvassa on voitto. Eli. Jaa. Ristinolla. Lähdetäänpäs sitä tuosta rapsuttelemaan. Ja nollalla alkaa ja ristillä jatkuu. Jaha, jaha. Sieltähän tulee voitto. Yksi, kaksi, kolme. No, ja sitten täällä on kolme samaa rahasummaa. Pitäisi löytää tätä alapuolelta. Mitäs täällä on? Vitonen, kymppi, nelonen. Joo. Harvoinhan näissä kahta voittoa on, mutta joskus saattaa olla sekin. Tapasin nuokin tuosta esille, niin ei tarvitse tytön siellä kaupassa sitten erikseen näitä vielä näpytellä. Ja katsotaas. Mitäs nää? Onko tuossa voittokerroin? Voittokerroin yksi. No 4 euroahan sillä saa. Eli käs uusi arpa varmaankin tällä. 1, 2, 3, 4 euroa. Jihuu, voitto tuli. Entäs sitten tää euron arpa? Mitäs tässä raaputusta? Täällä tuntuu näitä raaputuspintaa olevan. Sata, 200. Siis siinäks ne oli. Yksi, yksi, yksi. Molemmat arvat oli voittoarpoja. Voitto ja voitto. En nyt paljon päässyt voittamaan, mutta no, voittoa mulle, koska minähän näistä en ole itse maksanut mitään. Tyttärini minulle isänpäivälahjaksi toi. Kiitoksia isänpäivälahjasta ja hyvää isänpäivää kaikille isille. Ja muistakaa, että aina on miesten päivä, joka päivä. Joo, tämmöisillä voitoilla tänään. Mitäs työ olette voittanut?